Korkeushyppy paikalla, rima on asetettu ylös. Moni yrittää päästä yli, mutta harva onnistuu. Alice uskoo kuitenkin pystyvänsä siihen, mihin muut eivät ole pystyneet. Yksikään poika ei ole vielä ylittänyt rimaa tältä korkeudelta. Hän ottaa vauhtia ja ponnistaa. Mutta riittääkö hänen vauhtinsa kuitenkaan? Se selviää meille hieman myöhemmin. Tervetuloa läntiseen Ugandaan, Changwalin pakolaisleirille. Oikeastaan Changwali ei ole enää pakolaisleiri, vaan pakolaisasutus. Pakolaiset ovat asuneet täällä jo vuosia, rakentaneet kyliä, viljelleet maata ja perustaneet jopa kauppapaikkoja ja parturiliikkeitä. Täällä asuu noin 20 000 pakolaista, jotka ovat joutuneet pakenemaan kotimaittaisen levottomuuksia. Changwalin pakolaisasutuksessa on myös paljon lapsia. Moni näistä lapsista on syntynyt ja kasvanut täällä leirillä. Tässä filmissä tapaamme heistä kaksi. Alison. Ja Michaelin. Jinangu ni Michelle. Michael, minä toka Kongo. Na minä jaku P6. He käivät samaa Kasongan koulua, yhtä useasta Changwalin kouluista. Michaelin mukaan kaikki koulun oppilaat ovat hänen ystäviään, joten hänellä on paljon ystäviä. Itse asiassa ainakin 1600 ystävää. Koulussa on näet yli 1600 oppilasta ja luokkia aina esikoulusta 7. luokkaan saakka. Koska varsinainen koulurakennus on aivan liian pieni valtavalle oppilasmäärälle, on koulun pihalle rakennettu katoksia, jotka toimivat lisäluokkina. Näihin katoksiin on aamuisin tuotava kaikki koulutarvikkeet, taulua ja penkkejä myöten, ja päivän päätteeksi vietävä ne varastoon lukkujen taa varkaiden varalta. Mutta mennäänpä nyt koulupäivän alkuun. Koulupäivä alkaa yleensä 8 aamulla kokoontumisella koulun pihalle. Koulun alkamisesta ilmoitetaan soittamalla kelloa. Kellona toimii vanha auton vanne, jota lyödään metallikalikalla. Ensimmäiset lyönnit lyödään jo 7 aikaan unikikojen herättämiseksi. 6-luokkalaiset ovat saaneet luottamustehtävän. He hoputtavat kaikki oppilaat koolle ja vahtivat järjestystä aamun avauksessa. Matti myöhäisiä hoputetaan jopa vitsalla. Kokoontuminen alkaa yhteisrukouksella. Sitten tiedotetaan tärkeistä asioista, kuten hygienian merkityksestä. Kokoontumista johtaa head boy, opettajien valitsema valvoja oppilas 6. luokalta. Hänellä on kunniatehtävän merkiksi liivi kouluasun päällä. Kokoontumisen päätteeksi nostetaan Ugandan lippu. Lipun nosto ei ole aina aivan yksinkertaista ja vaatii joskus jopa akrobaatin taitoja. Ne, jotka myöhästyvät aamun avauksesta, saavat nuhtelut ja joutuvat kantamaan polttopuita tai tekemään muita tehtäviä. He saattavat saada myös muutaman napakan iskun vitsasta. Michael kuitenkin säästyy sekä aamun avaukselta että lisätehtäviltä. Hän on näet saapunut kouluun niin paljon myöhässä, että tunnit ovat jo käynnistyneet. Hän on myöhässä siksi, että joutui käymään aamulla kaivolla noutamassa vettä. Hänen luokallaan on lähes 180 oppilasta,
joten opettajalla riittää työtä, eikä hän ehdi rangaista Michaelia kiireiltään. Oppilaita on paljon enemmän kuin koulukirjoja, joten monen oppilaan on luettava samasta kirjasta. Michael on tänään onnekas saadessaan kirjan, mutta pian hän joutuu jakamaan sen muiden kanssa. Usein opettelu on opettajan perässä toistamista. Välillä kuitenkin tehdään tehtäviä vihkoon. Paperi on kallisarvoista, joten vihko yritetään kirjoittaa mahdollisimman täyteen. Michael tekee tehtävät huolella, eritoten koska englanti on hänen mieliaineensa. Koulussa oppiaineina ovat englannin lisäksi myös matematiikka, luonnontieto, maatalous ja yhteiskuntaoppi. Alice on luonnontiedon tunnilla, mutta keskittyminen on välillä hankalaa, kun oppilaat luokan perällä supisevat keskenään. Koulun pihalla on tuntien aikaan hiljaista, mutta välitunnin aikaan alkaa varsinainen hullun mylly, kun 1600 oppilasta ryntää pihalle. Varsinkin jalkapallon pelaaminen on suosittua välituntipuuhaa. Michael pitää jalkapallon pelaamisesta ja on mainio maalivahti. Alice puolestaan pitää korkeushypyn lisäksi verkkopallosta. Nimestään huolimatta verkkopallossa ei ole verkkoa, vaan kori. Peli muistuttaakin hyvin paljon koripalloa. Koulupäivään ei kuitenkaan mahdu montaa taukoa. Välitunteja on koko päivän aikana vain 2 ja lisäksi hieman yli tunnin lounastauko 1 aikaan iltapäivällä. Koulusta ei saa ruokaa, joten oppilaiden on otettava mukaan eväitä tai käytävä kotona syömässä. Moni oppilas ei kuitenkaan saa mukaansa evästä ja asuu liian kaukana ehtiäkseen syömään kotona. Koulun suositun eväs näyttää olevan sokeriruoko. Se on yhtä makea kuin karkki ja valitettavasti myös yhtä vahingollinen hampaille. Michael on palannut lounastauolta nälkäisenä. Hän ei ole saanut mitään syödäkseen ja koulupäivä jatkuu vielä 5 asti iltapäivällä. Alicen luokassa meteli yltyy iltapäivän edetessä. On vaikea jaksaa puurtaa pitkää päivää. Sillä välin, kun oppilaat vielä ahertavat oppitunnilla, toisaalla Changhualin asutusalueella käsitellään oppikirjalähetystä. Yhdistyneiden kansakuntien pakolaisasiain toimipisteellä lajitellaan koulukirjoja. Uudet koulukirjat ovat koululle iso apu, mutta siltikään kirjoja ei ole riittävästi valtavalle oppilasmäärälle. Koulussa opettajat kirjoittavat viimeiset tehtävät taululle. Koulu ei vielä ole päättymässä, mutta tiedossa on jotain, mitä monet oppilaat odottavat. Liikuntaa. Joka iltapäivä koulussa on liikuntaa 3:30–5 asti, mutta koska pian järjestetään koulujen väliset kisat, liikuntaan koulussa jopa tavanomaista enemmän. Urheilulajeina ovat muun muassa juoksu, keihäänheitto ja kuulan työntö. Loppu koulupäivästä kulkin rattoisasti liikunnan parissa. Mutta muistatko vielä Alicen korkeushyppyyrityksen? Alice suorastaan lentää riman yli. Hän on nyt vahvoissa asemissa tulevia kilpailuja ajatellen. Tyytyväisenä hän suuntaa ystävineen kotia kohden. Mutta kotona lapsia odottaa vielä monta tehtävää. Läksyjen lisäksi Alicen ja Michaelin on huolehdittava vielä lukuisista kotiaskareista. Kiinnitit varmasti huomiota oppilaiden vaaleanpunaiseen kouluasuun. Asun on oltava koulussa aina tahrattoman puhdas, joten edessä on liikuntapäivän jälkeen huolellinen pyykinpesu.
kotipuuhista kerromme toisessa filmissä.